Moikka! Mä oon Antilan Tiina ja ollaan Hämeenkyrössä mun ja mun mieheni tilalla, jota me ollaan viljelty kohta 20 vuotta. Tää meidän navetta on 2016 parsinavetasta muokattu lihatoksi ja meillä yksestä vastaa noin 2A4 lihapottia. Ja ollaan tämmöisessä vähän murrosvaiheessa, että laajennetaanko tuotantoa vai vähennetäänkö jopa vähän alaspäin, että meille tulisi vaan yksi robotti. Ruokinnasta meillä on aprikotinta ja ei muuta. Roboteista houkutusrekka menee nappuloita. Sitten käydään tästä vähän eteenpäin katsomaan, niin meillä on täällä Holsteinia ja Suomenkarjaa ja sitten jonkin verran Jerseytä. Ja sitten lisäksi mä oon siirtynyt 2,5 vuotta sitten vierihoitoon vasikoiden hoidon kanssa. Ja oon siihen tällä kokemuksella tosi tyytyväinen. Mä oon täällä niin tyytyväisiä. Hyvin on toiminut, vaikka on lantakoneet ja kiimaisia lehmiä ja tuolla syvät kourut toisessa päässä, niin ei ole mitään ongelmia ollut vasikoiden kanssa. Eteen.